No hei. Ajattelin kanssa, kun kaikki muutkin tekee tästä videon, mä haluun kanssa. Ja siis tää on nyt tää 3 asiaa, mitkä ottaa pannusta haaste. Ja siis, no, ensimmäisenä. En tiedä, onko kukaan muu huomannut, mutta mun täytyy tunnustaa, että kun mä luen netistä, siis sosiaalisesta mediasta, ihan sama mistä, Facebookista tai ihan whatever mistä tahansa, kun luen näitä ihmisten valituksia, se, että joo, mä voisin blokata nämä ihmiset ja näin, mutta se, että mun pitäisi blokata melkein puolet mun elämän ihmisistä sitten. Se, että niinku, no, tää niinku tavallaan tää kipinä tähän haasteen tekemiseen lähti nyt niinku siitä, kun lueskelin tuolla yhdellä niinku Facebookin sivustolla, tai siis mikä se nyt on, niin lueskelin siellä näitä kuinka ihmiset pyytää muita ihmisiä niin kuin rukoilemaan tai olemaan enkelinä tai mitä tahansa. Kun yksi ihminen pyysi saada loman samaan aikaan kuin siippansa. Kyllä. Tuon verran rupesin miettimään sitä, että mitä ihmettä. Koska se, että se niin kuin siihen samaan lauseeseen tavallaan lisäsi 5-10 sellaista asiaa, mitkä hänellä menee hirveän hyvin elämässään. Sitten se niin kuin haluaa vielä loman. Se niin kuin tulee sinne sivustolle ja pyytää, että hän saisi loman samaan aikaan, kun hänen siippaansa, että pääsee lähteen ulkomaille. Sitten siellä on niin kuin sellaisia ihmisiä, jotka rukoilee tai pyytää ihmisiä niin kuin, olemaan enkelinä tai niin kuin, rukoilemaan tyyliin tyttärelleen apua, koska niin tällä tyttärellä on syöpä tai jotain, sukulaiset on kuollut ja näin. Siis okei, tommoset asiat mä ymmärrän ja ne ei silleen ota mua pannusta. Mutta se, että joku on noin turhamainen. Tai no. Mun mielestä se on vähän turhamaista. Koska se, että mä itse olen työtön tällä hetkellä. Olen ollut 2 kuukautta kohta työttömänä. Totta kai mua ahistaa se. Mä haluaisin päästä töihin. Totta kai ihan ehdottomasti, vaikka täältä istumalta lähtisin töihin. Ja niin kuin näin. Mulla ei ole niin kuin kouluja mitä käydä, koska mä olen valmistunut jo 2 ammattiin ja näin. Mutta se, että joku kehtaa niin kuin tehdä noin. Ärsyttää. Sitten se toinen. Mainokset. Ja nimenomaan television mainokset. Kaikkihan tietää, kaikki ne, jotka katsoo telkkaria, kaikkihan tietää tänne Sarah Shafakin mainoksen. Tänne. Sen, missä se mainostetaan sitä sen uutta kokkiohjelmaa, mikä alkaa nyt ensi viikon maanantaina. Joo. Se on niin hyvä mainos. Bullshit level, Defcon 5. Kyllä. Siis se, että nainen, mä en tiedä kuinka kauan ne on joutunut ottaa uusiksi, vai onko ne niinku vetänyt sen ensimmäisellä autolla sellainen, että me ei jakseta, että tää pitää saada vaan nopeasti purkkiin tai jotain. Mutta se, että se mainos on aivan hirveä. Se nainen ei näyttele kunnolla siinä mainoksessa, tai sitten se ei vaan osaa näytellä. Ei siinä. Nainen on nätti, en tunne ihmistä, en voi sanoa mitään niin kuin KO-ihmisestä, mutta se, että se mainos on hirveä. Ihan oikeasti, se on hirveä. Se, että mä tuun aivan äärettömän pahalle päälle siitä mainoksesta. Ja sitten toinen, mikä mainostaa sitä, mikä se on se DNA-velhojuttu, missä on tyyli kaikki tanssii sitä laatikkotanssia, ja sitten siinä tulee taustalla tyyliin miljoona ruutua. Niin loppuun kulunut. Ärsyttää ihan jäätävästi. Joo. Ja se, että no joo, en sano yhtään mitään. Mutta se, että sitten se 3. asia. Mä väitän, että jokainen
Kuka teistä on kulkenut junalla ikinä? Teistä, joka tämän videon ikinä näkee. Jokainen on joskus joutunut samaan vaunuun sellaisten perheiden kanssa, joissa on pieni vauva. Joo. Ei siis vauvoissa ei mitään. Ne lapset ei ärsytä mua. Mulla ei ole mitään niitä pieniä ihmisiä vastaan. Ei mitään. Mutta se, että siinä vaiheessa, kun on ilta, ja se vauva rupeaa olemaan väsynyt, ja kun se rupeaa huutamaan, ne vanhemmat ei tee yhtään mitään siellä. Ei yhtään mitään. Se mua ärsyttää. Totta kai se on ihan luonnollista, että pieni vauva huutaa, mutta se, että niin kun vanhemmat istuu vieressä ja kuuntelee musiikkia, tai keskittyy johonkin ihan muuhun asiaan, tai keskittyy toisiinsa. Se, että haloo, teillä on pieni lapsi tässä. Yrittäkää edes hiljentää se. Teillä on 10 muuta ihmistä samassa vaunussa teidän kanssa. Ja mä väitän, että mä en todellakaan ole ainoa, ketä se ärsyttää. Mä oon ihan satavarma siitä, että mä en ole ainoa, ketä se ärsyttää. Niin, miksei sille tehdä mitään? Miksi ne ihmiset siis... Jotkut tekee, en nyt yleistä. Jotkut pitää huolen siitä, että se lapsi pysyy hiljaisena. Jos se rupeaa huutamaan ja menee tyyliin jonnekin käytävälle hiljentää sitä lasta. Mutta se, että esimerkiksi nyt vappuna kuljin junassa, lähdin vapun päivänä, silloin 1.5. lähdin Jyväskylään ystäväni luokse. Ja siihen samaan vaunuun tuli nainen, jolla oli pieni lapsi. Mä en ole ihan varma, mitä se nainen teki, mutta kun se pieni lapsi rupesi huutamaan, niin se nainen niin kun totaalisesti ignorasi sen lapsen. Se jätti niin huomiotta sen lapsen kuin vaan ollaan saattoi, että en mä tiedä, onko niin kun nykypäivän ihmisille opetettu se, että siinä vaiheessa, kun vauva huutaa, niin sitä ei saa huomioida. Jos näin on, niin ihan oikeasti. Älkää kuunnelko. Jooko. Koska se, että jotkut saattaa yrittää esimerkiksi illalla vaikka junassa ollessaan nukkua. Jotkut saattaa yrittää keskittyä vaikka koulutehtäviin tai työtehtäviin tai ihan mihin tahansa. Mutta se, että kun se pieni lapsi huutaa siellä, niin se häiritsee. Ja se, että se ihan oikeasti se ärsyttää. Mä voisin puhua tästä vaikka kuinka pitkään, mutta ehkä mä en kuitenkaan tee sitä. Mutta tässä oli mun 3 asiaa, mitkä ottaa pannusta. Hehe. Voisin keksiä oikeasti tyyliin 1 000 000 asiaa. Koska sellaisia asioita vaan on vähän liian paljon, mitkä ärsyttää. Mutta kuitenkin, ihan sama. Tässä oli nämä 3 tämänhetkistä päällimmäistä asiaa. Jos tykkäsit videosta, niin kirjoita kommentti tonne alas. Jos et tykännyt, niin voit silti kirjoittaa kommentin tonne alas. Olisi hirveän kiva saada tietää, että mitä ihmiset on mieltä. Jatkanko näillä vai lopetanko? Tähän heti ensimmäiseen. Hienoa, kiitti. Joo. Forward. Joo. Heikun keikun.